Isoja puita saa nähdä, mitä sä käy. Pikkusen vaan. Tyks. Just sai vähän puuta laottaa. Vähemmän oli semmosia ihan pikkupuita. Onko sulla tuohta siellä ollenkaan? Taas sai ideaksi kuhalla pikkuisen. Vielä alaluukkua enemmän auki, että se saa kunnolla ilmaa. Opetusvideo per tilää jollekin. Miten sytytetään tulet vessaan. Tää tuonne alle laittaa. Syttyy. Saata. Ota Tuosta vähän märkää tuo. Se on kaarnapalainen. Täällä on kunnon tuohta. Tuosta. Se on kunnon tuohta, se syttyy. On vissiin kuitenkin aika vasta tuotu tuo puu tuo. Joo, ja kun se ei tahdo kunnolla alkaa vetämään ensin.
Kyllä täällä niinku humina kävi, vaikka ei ollut vielä tultakaan aluksi. Ei tuohikaan mennä syttyä kun. Syttyy se näkee se ihan selvästi. No nyt se sai tulta. Täytääpä vielä laittaa tuolla. Anna olla auki vaan se luukku. No on se siinä vetää alaa, kunnolla. tässä alaa katsoa. En siitä kattoo hetken aikaa. Muista mä tein jäsyä ehkä tuonne, että pikkusen päästäis olla alussa, kun ite ottaisin, että jos olisi pikku kirveä, kato pääs kop lyö aina vähän. Tämmönen voisi No niin, olla alkusytykseen ihan omiin. Koita tämmöisellä sitten laitella. Yritin vähän valakata pikkusempaa tuosta. Näitä pikkuhiljaa. Katellaan hetken aikaa. Kiitos. Pari olutta, kun tässä olisi ollut salakkovaa. Lämmätettiin Jonnan kanssa sauna. Hyvä, syttykö hyvin? Joo, hyvin syttyy vessään. Vessään tulee, että kun vaan virtanappia käänsin. Pietsota vähän napsaa. Niin, ja aivan lämpenee. Heti alkoi ritiinen kuuluu. Nyt se alkoi vetämään hyvin. Hyvä kuulla. Katellaan hetken aikaa tuolla. On se kyllä paljon tuottaa. Olisiko äkiksi jotain mulle tähän nukkaan? Se on varmaan useammassa äkässä tuon pakkautuvakoistakin ihan sen. Se kyllä ymmärtää, että miksi se kuivatta sen joutuisi, että kun kuitenkin vaikka saunotaan, niin on kosteat löydyt koko ajan. Niinpä. Niin kosteessa se pysyy näin. Ja sitten kato, kun tämä vettää joka kulmasta kostia ilmaa sisään, kun tämä ei ole tiivistymä, se ei. Sen takiahan täällä onkin niin hyvät löydyt. Ilmavat löydyt, kun ei ilma lopu kesken ollen. Totta. On kyllä komian näköinen tuo talo, tuo Lauri entinen talo. On kiltä. Kun se on laittanut tuo uusi omistaja oikein kunnollaan konnyksi. Mä näkisin ittenikin ihan helposti asumassa jossain tuolla. No ei helposti. Siinä olisi vähän huluppiat tilat. Joo. Korkeat huonekorkeudet. Tuo on lähikuva. Niin joo. Zoomataan Perille asti. Mä oon aika likellä. Hajua oli missä kerran. Kato, kun tuli valo taittu. Ei se. Alkaa taas syttyä, sen sinne heittää vähän isompaa pöytiä. Niin. Kyllä siinä mä laittois nyt aika hyvästi, jos lähtien nyt Oliko sulla ohut? Paksumpi laittois. Kato saa. Ihan vaan astu. Joo, ne on katsotaan olleen niin lahot. No joo. Voit kyllä lähteä litoamaan. Mikä kosta sulla siinä on? Joutuu kuitenkin, jos paksaa kohta tulee uudestaan pistää. Joo, sinnehän mahtuu vielä vaikka kumppali. Olapa pistää. Eikö ole? Niin. Joo, se on ihan mätää. Katsotaanpa, osaako ne. Se on kyllä siinä ja tässä. Joo, aika vaativaa homma kaiken kaikkiaan. Pidetään lukko ihan hyvästi auki. Vähän pienemmälle tuosta, mutta että lähetään tuosta. Jeva, se on hyvä. Siinä. No, ei sitten muuta kuin livoa. Ei siinä paljon. Tunnin päästä saamaan lajia. Joo. Puhtaroinen se aika lailla varmaan. Muistaaks? Näinpä. Kuvasin vittuillessaan tuolta sisältä asti samalla kun kävelin. No, se meni piiloon tuolla. Yeah.